kukaan vastannut mitään. Käykö sä Päivi kuulostelemaan tuolta, että täältä kuuluu ääntä? Aivan kohta aloitellaan. Testataanko vielä Jaakko ääntä? Noin, kuuluuko? Juu, nyt kuuluu ainakin tänne mulle. Hyvä juttu. Kaikille. No niin, kello on 9, joten uskon, että nyt on hyvä aika aloitella tämän maanantai varautumispäivää. Eli tervetuloa vaan kaikille. Mä olen Jaakko Ahola MTK Pirkanmaan Farmarin teematietohankkeesta. Ja meillä tässä tosissaan tämän päivän agendana on varautuminen. Ja varautuminen on ehkä nyt niin kuin viime aikoina ollut monellakin mielessä ja monessa mielessä semmoinen tärkeä ja ajatuksia herättävä asia. Me kuitenkin tänään keskitytään itse asiassa näihin henkilökohtaisiin riskeihin varautumiseen sekä sitten jonkun verran myös näihin niin kuin tuotannollisiin yllätyksiin varautumiseen sekä siihen, että miten niistä sitten voidaan päästä eteenpäin. Meillä on kyllä tuossa tulossa sitten myös tämmöistä maatilojen varautumissuunnittelusta ja alkutuotannon varmistamisesta sitten oma puheenvuoronsa. Mutta niin jos katsotaan tuota ohjelmaa tuossa vielä nopeakohtaisesti lävitte, niin meillä nyt 8:55 aloittaa Elina Vehviläinen Liikka tuolta asiantuntija Savoniasta. Ja tässä on sitten kysymyksenä henkilöriskit ja työssä jaksaminen. Sitten 10:00 on Pispa Maija tuolta Melan Välitä viljelijästä projektista, sopimusoikeuden perusteista ja sitten perheoikeudellisista sopimuksista. Kello 11 olisi tarkoitus pitää 45 minuutin tauko, jonka aikana on sitten hyvä käydä vähän haukkaamassa lounasta ja jatketaan sitten varttia vaille 12. Että sitten meille tulee tuo Uotila Rikusippo tänne studioon sitten lisäksi ja juttelevat sitten Maijan kanssa vielä vähän tarkemmin siitä, miten edetä, kun tämä vahinko on sattunut. Otetaan Merikosken Visan tämmöinen alkutuotantopuheenvuoro noin 12:30 aikaa. Näissä voi olla pientä heittoa näissä aikataulussa, mutta alustavasti 12:30 aikaa. Ja sitten päivä lopetetaan sitten Kärkelän Tapion, eli Lähi-Tapiolla Pirkanmaan korvausjohtajan puheenvuoroon sitten siitä, että miten tapahtuu ja miten toimitaan, kun vahinko on sattunut. Eli pääpainopiste on näissä varsinaisesti ennaltaehkäisevässä toiminnassa ja niissä ajatuksissa, että kuinka näitä riskejä kartoitetaan ja miten niihin niin sanotusti varaudutaan, mutta katsotaan sitten vielä ihan tuotakin osuutta sitten, että mitä jos sitten niin käy. Meillä täällä studiossa on paikan päällä allekirjoittaneen lisäksi, tuolla on Merikosken Visa on tuolla ruudun takana käteni osoittamassa suunnassa yhdessä Palströmin Päivin kanssa ja sitten vähän tuossa moderoi keskustelua ja pitää huolen siitä, että ääni ja kuva kulkee ja kuuluu. Ei hätää, jos tässä nyt sitten putoatte linjoilta tai langolta tai tapahtuu jotain muuta yllättävää menoa. Tämä koko tilaisuus ja puheenvuorot kokonaisuudessaan ne tallennetaan. Ne tulee löytymään sitten meidän liiton sivujen kautta tämä tallenne. Tallennetaan myös YouTubeen ja myös sitten Farmarin teematiedon sivujen kautta voi sitten näihin materiaaleihin ja kuvauksiin sitten palata. Ja tosissaan, jos tulee jotain kysymyksiä tai asioita, jotka askarruttaa joko teknisesti tai suoraan näihin aiheisiin, niin voitte sieltä sitten laittaa kommenttikentän kautta viestiä tai sitten pyytää sitten puheenvuoroa vaikka nostamalla kättä ylös. Me täällä seurataan kyllä, että nämä tämmöiset omat jutut eivät sitten mene ohitte. Siirrytään ohjelmassa ensimmäiseen puhujaan. Onko Elina siellä kuulolla?
Kyllä vain, täällä ollaan. Toivottavasti äänet kuuluu ja itse tässä olen varautunut totta kai päivään sillä tavalla, että teepannu on vieressä, teekuppi täytettynä ja rullallinen vessapaperia nenän niistämiseen. Eli täällä on pikkuinen flunssa iskenyt, mutta toivotaan, että ääni kestää ja pahoittelen jo etukäteen, että jos hieman köhistelen ja hörpin tässä teitä tai niistä nenää puheenvuoroni välissä, mutta... Ei mitään haittaa. Näyttää ja kuulostaa oikein hyvältä. Uskon, että tämä saadaan kyllä hienosti vedettyä lävitte. Mä annan puheenvuoron suoraan sulle. Pääset kertomaan itsestäsi ja tästä aiheesta tarkemmin. Niin, Elina, ole hyvä. Joo, no niin. Kiitoksia paljon. Ja ensimmäisenä tosiaan kiitos siitä, että et saan olla mukana tässä koulutuksessa. Tärkeä aihe ja niin kuin tuossa... Sanottiinkin niin tosi ajankohtainen aihe ja on aina hieno olla tämmöisissä päivissä ja nähdä, että ne on herättänyt kiinnostusta ja paikalla on sitten kuulijoita. Mutta minäpä laitan tuosta ihan kohta näytönjakoon päälle, että mä oon itse ajatellut sillä tavalla, että mä vähän kerron tuosta niin kuin varautumisesta, että miksi sitä ylipäätään kannattaisi tehdä. Ja sitten niin kun mä oon semmoinen aika konkreettinen tyyppi itse, niin sitten vähän semmoista, että miten sitä niin kun kannattaisi ehkä lähteä tekemään. Sitten mä vähän ajattelin, että mä esittelen ihan semmoista työkalua, millä voisi lähteä sitä oman tilan varautumista kehittämään. Ja tässä tämän päivän aikana niin tuolla on hyviä puheenvuoroja tulossa, että missä varmasti vielä sitten niin kun syvemmin paneudutaan tiettyihin aiheisiin. Niin mä näytän sitten vähän, että esimerkiksi tämän päivän jälkeen, niin näillä tiedoilla, mitä olette täältä saanut, ja sitten, että mistä te löytäisitte vielä vähän niin kuin lisää apua siihen oman homman tekemiseen. Mutta joo, mä laitan tuon näytön jaon päälle. Otetaan tuolta näyttö. Nyt mä en ole kyllä varma, sainko mä mun ääniä tänne. Mä pääs vielä kertaalleen, taidan tuon sammuttaa, koska se ei antanut mulle sitä niin kuin valintamahdollisuutta, että... sisällytä järjestelmän ääni. Noin, koska muuten käy sillä tavalla, että minä en saa esityksessä mitään ääniä kuulumaan. Mutta joo, minulla on tässä tällainen esitys alustettuna ja hiirikin unohtui kotiin. Olen nyt tulin semmoisen linjojen päähän, että yhteyksiä pitäisi toimia, mutta huomasin hiiren jättäneen, että toivottavasti en tee hirvittävästi näppäilyvirheitä nyt sitten muuten. Mutta lyhyesti itsestäni, tyylikkäänä ollessani näytän tuolle. Nyt olen täällä saaliharteilla, mutta on siis äiti, puoliso, työntekijä, yrittäjä. Sanoisin, että tuossa järjestyksessä vielä nuo minulle tärkeät asiat. Että mitä minä olen ja minä olen YAMK-agrologi ja lisäksi minä olen tradenomi alun alkaen, eli minulla on kaupallisen alan alkuperäinen koulutus sieltä ja markkinointipuolta ja sitten niin kuin myöhemmin tässä aikuisiällä niin sitten agrologiksi opiskellut ja tällä hetkellä 40 vuotta juuri täyttänyt ja tuosta yrittäjyydestä niin mä oon ollut parisenkymmentä vuotta meidän perheyrityksessä töissä, maatalouselintarvikeala, periaatteessa siinäkin nyt työntekijänä on, mutta tässä nyt mietitään, missä vaiheessa se vastuu lopullisesti siirtyy minun ja veljeni harteille, mutta niin kuin tiedetään, niin perheyrittäjyydessä niin se on vähän aina vähän määrää, että kuka on työntekijä ja vastuut ovat hieman erilaiset kuin ehkä sitten tässä työssä, mitä nyt edustan täällä, eli Savoniaa. Mä tuossa viime vuoden olin Savonialla ihan päätoimisesti, mä halusin lähteä vetämään tätä maavaraprojektia, koska tämä keskittyy varautumiseen ja nimenomaan oli tarkoitus tehdä tämmöisiä konkreettisia työkaluja varautumisen tueksi. Niin koen itse tämän tärkeäksi ja mulla on aika paljon niin kuin tästä ammatillisesta ja työkokemusta ja sitten niin kuin koen, että tämä alkutuotanto ja maatilojen nämä tilanteet on mulle aika tuttuja. Mutta joo, lisäksi mulla on hevostalli itsellä tuossa parisenkymmentä hevosta ollut kohta parisenkymmentä vuotta. Yksi ainoastaan oma, mutta sitten tämmöisestä vuokratoimintaa, eli aika monta rautaa tulessa. Mutta se minusta, ja niin kuin sanoin tuossa aluksi, niin minä lähtisin aina miettimään sitä, että miksi me varaudutaan. Te, ketkä olette tähän koulutukseen nyt tullut,
Niin mä itse ajattelen, että kyllä teillä joku motivaatio tässä jo on löydettynä, koska te olette tässä päivässä mukana perehtymässä tähän aiheeseen. Te haluatte saada lisää tietoa. Niin motivaatioon, olitte te sitten viljelijöitä tai vaikka sidosryhmän edustajia, niin se, että tämä aihe tuntuu teistä tärkeälle. Ja se on mun mielestä niin tosi olennaista, että sitä niin löydetään se motivaatio siihen, koska varautumissuunnitelman tekeminenhän ei ole mitenkään pakollista. Meillä on tiettyjä juttuja siellä maatiloilla, mitä meidän pitää joka tapauksessa jo tehdä. Niin sitten niin mietitään, että miksi me sitten varauduttaisiin. Ja varautumistahan niin tehdään sen takia, että kun niitä häiriötilanteita tai kriisitilanteita tulee, niitä ikävä kyllä tulee, vaikka meillä olisi niin huippuhyvä riskinhallinta. Riskinhallinta ja varautuminen liittyy kiinteästi niin toisiinsa, ja mä käyn sitä tuolla vähän myöhemmin läpi vielä, mutta vaikka meillä olisi kuinka hyvä riskinhallinta, niin me ei voida välttää kaikkia niin kuin häiriötilanteita. On paljon sellaisia juttuja, jotka voi toteutua meistä itsestämme riippumatta. Ja sen takia meillä pitäisi olla varautumissuunnitelma. Mä olen laittanut tuohon esimerkinkin, että varautumissuunnitelma, että se on kuin alkusammutuskalusto. Että totta kai me niin kuin siellä ihan sama kuin kotitilalla tai kotona, niin meillä on erilaisia riskinhallinnan toimenpiteitä, millä me koitetaan niin kuin välttää sitä, että se tulipalo syttyisi. Me pidetään vaikka siellä omalla tilalla paikat siistinä, me ollaan voitu jo rakentamisvaiheessa totta kai materiaaleja miettiä, palo-osastointia ja kaikkea tämmöisiä. Ja sitten niin kuin me pidetään laitteet kunnossa, tämmöisiä asioita. Mutta sitten, jos jostain syystä se tulipalo kuitenkin syttyy, se on se onneton sattuma tai mikä ikinä sen aiheuttaakaan, niin meillä on siellä esimerkiksi tämä alkusammutuskalustoa. Me ollaan varauduttu siihen, että se liekki siellä leimahtaa. Niin meillä on riittävästi toimivaa alkusammutuskalustoa. Me ollaan harjoiteltu sen käyttöön. Meillä voi olla paloilmoitin järjestelmä. Me ollaan niin kuin harjoiteltu sitä, että miten me niin kuin pysytään vaikka karjatilaa niin kuin evakoimaan. Me ollaan mietitty sitä, että mihin niitä eläimiä voidaan sijoittaa sen jälkeen, jos se vaikka navetta palaa. Eli tämä on sitten varautumista. Ja näitä kun mietitään etukäteen, niin tämmöisen kriisitilanteen sattuessa, niin se homma saadaan niin kuin nopeammin taas jatkumaan. Ja tämähän on ihan jo niin kuin taloudellisesta näkökulmasta aika olennainen juttu. Mutta se pitää tosiaan itse tietää, että miksi sen haluaa tehdä. Ja mä tässä vielä hyppään takaisin omaan tarinaani sillä tavalla, että kun kerroin tuosta yrittäjyydestä, että missä hommissa on mukana ja mä viettelen tässä nyt aika lailla niin kuin nelivuotismerkkipäivää, niin syöpädiagnoosin kanssa. Että mä itse sairastuin tosi vakavasti. Oltiin meilläkin henkilöriskejä mietitty toki, mutta ehkä se oli enemmän toi niin kuin eläkeikää juuri lähestyvä niin kuin isäni, jonka niin kuin hommia mietittiin, että mitä sitten, että jos hän sairastuu tai sattuu joku onnettomuus. Mutta mulla oli aika lailla noin 8 tuntia aikaa diagnoosin saamisen jälkeen miettiä, että miten muut hoitaa mun hommat. Ja meillä on semmoinen vajaa 40 työntekijää ja minä aika merkittävässä roolissa esimerkiksi just henkilöstöhallinnossa ja nimenomaan tämmöisissä laatujärjestelmissä, riskinhallinnassa näissä jutuissa. Ja sama tämä oma hevostila, että lääkärit sanoivat, että sinulla ei ole mitään asiaa mihinkään semmoisiin tiloihin, missä on tämmöinen korkeampi riski bakteereista, että sä oot seuraavat niin kuin pari kuukautta ainakin suoraan 4 seinän sisällä ja noin niin kuin vähintään 1,5 vuotta täysin pois kaikista töistä. Niin kyllähän sitä niin kuin mietti, että mites nämä hommat nyt menee. Totta kai se shokki siitä itsellä on ja sitten, miten se oma perhe ja niin kuin pienet lapset mullakin. Mutta samalla niin kuin just, että miten ne muut selviää. Tässä on se, että se voi olla niin kuin henkilökohtainen juttu, että mikä itselle on tärkeää. Mutta mä mietin sitä, että miten ne muut selviää. Et se on jo muullekin perheelle tämmöisessä maatalousyrityksessä, niin se on hirveä shokki. Mä olin ensimmäinen, kuka meidän niin kuin tämmöisestä lähisupusta sairastui. Ja se oman, esimerkiksi mun vanhemmilla se oman lapsen menettämisen pelko. Ja siitä huolimatta niiden pitäisi yrittää niin kuin sitä hommaa saada pyöritettyä. Ja munkin hoitojen aikana on jo siis ollut semmoinen tila, että mä oon ollut saattohoitohuoneessa. Et siinä on ollut aika semmoisia niin kuin ylä- ja alamäkiäkin sitten sen matkan varrella. Niin
se oli aika semmoinen selkeä, niin kuin, että mä tiedän, että minkä takia minä varautuisin. Ja tosiaan tässä on niin kuin minun ehdottomasti niitä tärkeitä juttuja. Se voi olla jollekin se esimerkiksi, että se on sun oma elämäntyö. Haluatko sä, että se sun oma elämäntyö valuu hukkaan ihan sellaisen asian takia, mihin sä et ole itse ihan oikeasti voinut paljon niin kuin vaikuttaa sillä, että tuleeko se riski vai eikö se tule se riski, että sä et voi täysin estää sitä. Mä väitän, että mulla oli kohtuu terveelliset elämäntavat ja muut, että en mä sitä syöpää nyt, mä en myönnä sitä itse hakeneeni, mutta se tuli. Mutta joo, tämä alustuksena siis siihen, että mä tiedän, että siellä tiloilla oikeasti, siellä on ihan älyttömästi hommia. Tässä maatilalla kasvaneeni, niin voin sanoa, että on aika monesti kuullut itsekin sen, että kun jotain paperiasioita vielä pitäisi laittaa tehdä ja niin kuin kirjata jotain asioita ylös, niin kuullut tuolta sen, että kun olisi tässä nyt ihan niitä oikeitakin töitä. Et monesti se jotenkin musta tuntuu, että se mielletään, että oikeat työt on niitä semmoisia hommia, kun se traktori liikkuu tuolla pellolla. Mä itse niin kun haluaisin miettiä tätä varautumista niin, että varautumista me tehdään. Sitä työtä sen varautumisen eteen me tehdään sen takia, että siinä häiriö- ja poikkeustilanteessa, kriisitilanteessa, niin se traktori edelleenkin liikkuu siellä pellolla. Että niitä oikeita töitä pystytään tekemään. Ja tässä vielä tähän samaan aiheeseen, että Mieti, jos henkilöriskeistä puhutaan, että miten siellä omalla tilalla selvitään, jos se avainhenkilö ei pystykään tekemään niitä töitä. Että ihan käytännössä, miten ne voidaan tehdä? Mä ymmärrän, että nämä on semmoisia asioita, siis vakavat esimerkiksi henkilöriskien toteutumiset, sairastapaukset, jopa kuolemantapaukset. Sehän voi olla myös vaikka oman lapsen vakava sairastuminen, mikä nappaa toisen vanhemman ihan täysin vaikka niin kuin sairaalaan sen lapsen kanssa olemaan, vaikka puoleksi vuodeksi tai vuodeksi. Että miten ne hommat tehdään? Nämä on niin isoja juttuja, että mä luulen, että se on niin kuin ihmiselle semmoinen luontainen tarve niin kuin paremminkin työntää ne pois mielestä. Että se on niin ahdistavan tuntunen, mutta kun ne ei sillä häviä mihinkään. Sitten kun niitä rupeaa miettimään ja kirjaamaan ihan oikeasti ylös semmoisia yksinkertaisia käytännön toimenpiteitä, niin mä sanoisin, että monelle se saattaisi tuoda semmoista pientä rauhaa. Ja jos te ette itse sitä ajattele niin paljon ostaa huolissanne, niin kannattaa miettiä, että teidän läheiset voi olla huolissaan. Ne voi olla huolissaan teidän jaksamisesta, teidän terveydestä, elämäntavoista, mitkä esimerkiksi vaikka altistaa sitten niin kuin vaikka jollekin äkilliselle sairaskohtaukselle. Mä tiedän, että maatiloilla siellä asuu melkoisia supermiehiä ja supernaisia, mutta se, että tämmöinen epävarmuus, se saattaa kalvaa myös niitä teidän läheisiä. Ehkä sitä puolisoa, mahdollisesti yhtiökumppania tai vaikka sitä niin kuin tulevaa sukupolvea, joka olisi siinä maatilalla jatkamassa. Et vaikka te pystyisitte itse sen pistämään pois mielestänne, niin se saattaa olla jonkun teidän läheisen mielessä semmoinen aika ahdistava juttu. Ja jos nyt mietitään sitä varautumista vaikka siellä omalla tilalla, niin kiseltään silleen, niin kuin, jos et miettisitte, että oletteko varautunut niin henkilöriskeihin, se nyt voi olla vaikka just se voi olla loukkaantuminen, ajatella, että liukastut ja siinä menee käsi tai jalka, niin pystytkö sä tekemään millä tavalla ne omat hommas sitten? Tai sitten jopa se, että vakava sairastuminen tai jopa kuolemantapaus. Onko niihin varauduttu? Henkilöriskihän voi olla myös tämmöinen, niin kuin, tämmöisissä töissä, missä tarvitaan paljon sesonkityöntekijä, kausityöntekijöitä. Miten on niin kuin heidän nämä niin kuin saanti? Miten on näihin varauduttu? Tuotantoympäristön riskit, siellähän nyt on niin kuin tosi laajalla skaalalla mennään, eli voin puhua tästä niin kuin vaikka veden sähkön saannin turvaamisesta ja aina tuonne kyberturvallisuuteen asti. Eli siellä on tosi paljon kaikkea. Omaisuusriskithän tavallaan vähän niin kuin linkittyy sinne, että niin kuin tuotantoympäristön riskeissä, niin jos ne toteutuu, niin vaikka joku tulipaloriski, niin siellä kyllä sitten omaisuuttakin menee. Miten se omaisuus on kenties sitten suojattu? Onko siellä vakuutuksia? Millä tavalla? Onko ne vakuutukset ajantasalla? Ja talousriskit, no nämä on semmoisia, että toki minä tiedän ja minä tiedän, että te tiedätte, että me ei voida näihin maailman talouteen, että mitä täällä tapahtuu, mitä kotimaassakaan tapahtuu, niin siihen et voi ihan hirveästi yksittäisenä tilallisena vaikuttaa. Saatikka se, että mitä Suomen rajojen ulkopuolella tapahtuu. Ja silti se tuntuu, että kyllä ne niin kuin sataa vaan ikävä kyllä siihen niin kuin omaan laariin ne negatiiviset jututkin. Mutta mitä keinoja meillä on, mitä löytyy siihen, että miten me pystyttäisiin talousriskeihin edes pikkasen varautumaan paremmin. Mä olin tähän nyt tuosta omaisuuden suojaamisesta laittanut
muutamia asioita, mutta kun täällä oli vakuutusyhtiön edustaja tulossa puhumaan, niin hänkin varmaan käy näitä asioita läpi. Mutta maatiloilla, niin siinähän on tosiaan mitä ihan pihapiiriä tilusten niin tämmöistä irtaimistoa. Siellä voi tosi paljon arvokasta omaisuutta. Sitten kun mietitään sitä omaisuuden suojaamista, niin totta kai mietitään rakennusten kuntoa, tulipalon riskejä. Esimerkiksi lämmitysjärjestelmät on tosi niin kuin, varmasti vakuutusyhtiön edustaja saa kertoa, että miten isoja riskejä on noissa kuivaamoissa ja lämmitysjärjestelmissä. Totta kai siellä on maaomaisuus ja metsä, jos näitä on ja sitten näillä kotieläintiloilla niin eläimet, niissähän on valtava arvo. Ja se, että jos, niin kun, et siellä on niin kun valtava arvo siinä jalostustyössä monesti vielä, mitä on tehty. Et ei pelkästään se, että tässä on nyt nauta X ja tässä on toinen nauta X. Nehän ei ole niin kun samanarvoisia välttämättä lainkaan. Ja te itse tiedätte sen. Miten siihen pystyisi niin kun varautumaan, että esimerkiksi jossain tilanteessa niin ne kaikista arvokkaimmat eläimet sieltä pystytään ensimmäisenä pelastamaan. No ja sitten toki investoinnithan on aina sekin, että niissäkin semmoisia riskejä, että kyllähän sitä laskeskellaan, että miten nämä onnistuvat ja sitten siellähän muutakin omaisuutta voi olla. Tästä mä silti sanoisin, että kun tästä riskinhallinnasta ja varautumisesta puhutaan, niin siis ehkäise, että se on se ensimmäinen. Kohta menen siihen, että miten tämä riskinhallinta ja varautuminen yhteen kauniisti liittyvätkin, niin se, että kaikista paras ja järkevin homma on pyrkiä ehkäisemään niin paljon kuin pystytään ehkäisemään, nyt on hörpättävä teetä, niin paljon kuin pystytään ehkäisemään, niin kannattaa ehkäistä, koska sen ehkäisyn kustannukset, ainakin isommissa riskeissä, niin ne on kyllä pienemmät kuin mitä sen niin kuin poikkeustilanteen palauttaminen tai sen aiheuttamat hommat. Et sitä kannattaa miettiä. Ja yleisesti ottaen riskinhallinnan ja varautumisen toimenpiteet, niin niitä ei tarvitse miettiä semmoisina minä kauhean isoina juttuina, että ne on jotain kalliita investointeja. Ne on yleisesti ottaen itse asiassa tosi pieniä juttuja. Ja riskinhallinnan toimenpiteitä te teette niin kuin siellä omilla tiloilla ihan jatkuvasti, vaikka ette niitä nyt niin tietoisesti miettisikään. Et se ei ole mikään semmoinen hankala juttu, ei niin iso ja ihmeellinen kuin miltä se voisi niin kuin kuulostaa. Mä ajattelin, että mä kävisin tässä lyhyesti käsitteitä läpi, ihan tuommoista, että koska mä näytän tuolta sit lopuksi semmoista työkalua, millä pystyy itse lähteä sitä oman tilan varautumista kehittämään. Niin toki jos kysymyksiä vaikka tulee, kun sitä oman tilan varautumissuunnitelmaa tekee, niin minun voi aina olla yhteydessä ja kysyä vaikka ihan suoraan neuvoa. Mutta mä pyrin avaamaan muutamia juttuja, mitkä on siis luultavastikin monelle tosi tuttuja, mutta mä haluan vielä kuitenkin nämä silleen hyvin simppelisti käydä läpi. Eli kun puhutaan riskistä, niin mikä se oikein on? Sehän on kauhean tuttu sana meille kaikille. Ja voi sitä määritellä vähän varmasti eri laillakin, mutta se määritellyt tähän näin, että yksinkertaistettuna riski voidaan määritellä tarkoittavan vahingon mahdollisuutta. Me niin kuin tiedetään, että tällainen juttu voi tapahtua. Ja tämmöinen niin kuin riskin toteutuminen, niin se sitten voi aiheuttaa erinäköisiä ongelmia siellä yrityksessä. Riskihän voi olla myös niin kuin joskushan ne voi olla myös positiivisia ja voi loppujen lopuksi seurata myös positiivisia juttujakin. Ja sitten on, no jos riskin arvioinnista puhutaan, ja siitäkin sanon tuossa muutama jutun myöhemmin, mutta kyllähän me joudutaan ottamaan siis myös riskejä. Että kun me tehdään vaikka jotain valintoja, niin että miten me viedään meidän tilan kehitystä eteenpäin tai niin me joudutaan miettimään joskus sitä, että okei, että tässä on pikkuinen riski, että tämä voi mennä vähän huonomminkin, mutta tässä on tosi, tosi hyvät mahdollisuudet onnistua. Niin silloin me lähdetään ottamaan kuitenkin se riski. Sitten me voidaan miettiä sinne vähän varautumiskeinoja, että mitä sitten, jos se menisi huonosti. Riskinhallinta. Tuossa sanoinkin, että niitä riskinhallinnan toimenpiteitä siellä tiloilla tehdään tosi paljon. Et mitä ne sitten käytännössä on? No jos mietitään, että riski on vaikka se, että lähet tässä, nyt on aika ainakin täällä päin, missä minä asustelen Siilijärvellä, niin on nimittäin kohtuu liukasta pihoilla. Sopivasti jäätyy aina yöaikana täällä toi päivän aikana sulanut maa, niin ne on aivan luistinratoja. Niin se riski, että sä liukastut siinä omassa pihassa, niin se on itse asiassa aika mahdollinen.
Ja sitten niin kuin tiedetään, että mitä sitä liukastumista voi seurata, että menee joku käsi tai lonkka vaikka. Ja aika se niin kuin on sitten henkilöriski. Tavallaan se on tuotantoympäristön riski, koska sulla on niin kuin liukas piha, missä sä voit liukastua, mutta sehän myös yhdistyy henkilöriskiin, että sitten tulee tapaturma siitä. No, riskihallintaa. Miten sä voit poistaa tämmöistä riskiä tai vähentää sen riskin mahdollisuutta? No, aika yksinkertainen juttu on esimerkiksi se hiekottaminen. Et jos me nyt niin kuin tiedetään, että esimerkiksi tähän aikaan vuodesta niin tuppaa olemaan aika liukasta, niin mehän voidaan hiekottaa. Sillä pystytään jo vähentämään sitä riskiä. Ja me voidaan vaikka valaista sitä pihaa paremmin, että me nyt nähdään. Kompastumisriski on semmoinen ikävä juttu, mutta että ne niin kuin meidän kulkuväylät voisivat olla hiekotettuja. Ja sitä tehdään liukkaan aikaan, niin sehän on hirmu hyvää riskihallintaa jo. Yksinkertainen homma ei ihan kauhean paljon maksa. No, mitä se varautuminen sitten on? Että jos nyt mietitään vaikka tätä yksinkertaista esimerkkiä, niin jos tiedät, että liukasta tulee olemaan, niin se on tietysti ikävä homma, että sitten kun on liukasta ja aihitset, että no tässähän pitäisi hiekottaa, mutta eihän mulla ole kyllä oikeastaan hiekkaakaan tai soraa. Ei ole se peliä, millä hiekottaa. Että olisi kyllä pitänyt hiekottaa tämä, mutta eipä ole muistettu hankkia. No, varautuminen on sitä, että sä tiedät, että yleensä keväällä on liukasta, niin mä hankin sen sepelin sinne valmiiksi. Aivan yksinkertainen keino sitä hoitaa ja se huolehditaan sitten se hiekottaminen. Tai sitten se, että jos mietitään, kyllähän just tämä henkilöriski tähän liittyy, niin sitten se, että jos itselle jotain kävisi, jos tämä liukastuminen tapahtuisi riskinhallinnasta huolimatta, hiekotuksesta huolimatta, se nyt olisi kuitenkin näin ikävästi käynyt, niin miten ne työt hoidetaan? Mä vielä toisen yksinkertaisen esimerkin näistä laitan. Jos teillä on vaikka varastossa tavaraa, joko raaka-aineita tai valmiita tuotteita, teillä on niinku riskihallintaa, te tiedätte, että siellä on niinku tärkeää se, että se varaston lämpötila pysyy saman. Niin riskihallintaahan on se, että te tsekkaatte sitä varaston lämpötilaa, että se oikeasti pysyy siellä. Joko te käytte manuaalisesti tsekkaan sitä, tai sitten teillä on järjestelmä siihen, joka ilmoittaa, että jos se menee raja-arvojen yli tai ali. Se on riskihallintaa. Varautumista on taas sitten se, että jos näin käy, syystä tai toisesta tulee sähkökatko tai jos ei ole sähkökatkoon liittyvä, niin se nyt jotenkin vaan päättää laueta se koko systeemi ja lämpötilat lähtee nousemaan tai laskemaan, että tiedätte, että tuotteet tulee pilaantumaan X ajan sisällä. Niin mitä te teette? Varautumista on se, että esimerkiksi sähkökatkoon on varauduttu jollain varavoimalaitteella. Sieltä löytyy aggregaatti, että pystytte käynnistämään sen ja turvaamaan tämän teidän mielestä ison riskin niin kuin kohdan siellä ainakin, että se tuotteet pysyy oikein lämpöisenä. Se voi olla toki myös sellaista varautumista, että te olette niin kuin sopinut, miettinyt etukäteen, löytyykö teidän omalta tilalta vaikka toinen kylmiö, mihin te voitte siirtää ne tuotteet. Että jos yksi laukeaa, niin teillä on kuitenkin toinen, minne te voitte laittaa ne. Jos ei omalta tilalta löydy, niin löytyykö naapuritilalta semmoinen? Että jos omat hajoaa, niin te saisitte tarpeen tulee siirrettyä. Näiden asioiden miettiminen esimerkiksi on varautumista. Että tälleen niin kuin yksinkertaistettuna. Ja tässä vielä rautalankaan, eli riskinhallinta on käytännön keinoja riskin poistamiseksi tai vähentämiseksi. Ja varautuminen taas on sit sitä, että me valmistaudutaan ennakolta näiden tunnistettujen riskien toteutumiseen. Että jos kuitenkin tästä hyvästä riskinhallinnasta huolimatta se toteutuu, me ei voida kaikkia poistaa niitä riskejä, niin se toteutuu se riski, niin mitkä on ne meidän stepit, askelmerkit siellä, miten me lähdetään siinä tilanteessa toimimaan. Sen tietää avainhenkilöt, mutta entä sitten, jos se riski liittyykin nimenomaan näihin avainhenkilöihin, niin ketkä muut tietää, miten ne hommat hoidetaan. No niin, nyt on nuo jutut selkeitä. Kaikki tietää, että tämä on se homma, miten niitä pitäisi lähteä sitten kirjaamaan. No, minkälainen se hyvä varautumissuunnitelma on? Tässäkin on varmaan niin kuin aivan miljoona vaihtoehtoa. Hyvä varautumissuunnitelma on just semmoinen, mikä toimii teillä. Mutta minun ajatuksia hyvästä varautumissuunnitelmasta, niin ensinnäkin yksilöllinen. Totta kai meillä on maatiloilla niin kuin samantyyppisiä piirteitä. Tuotantosuuntien sisällä vielä enemmän sitä samankaltaisuutta. Mutta joka tapauksessa niin kuin jokaisen maatilan riskit, niin ne on vähän vielä yksilölliset. Ja ne keinot niiden riskien hallintaan ja sen varautumisen suunnitteluun, niin ne on yksilölliset.
Ja sitten tuo toinen kohta tuossa, että yrittäjät mukana tekemässä. Mä en jotenkin itse näe semmoista tilannetta, että mahdollisena, että joku ulkopuolinen tekisi teille hyvän varautumissuunnitelman. Ehdottomasti suosittelen, että apukeinoja siinä voi käyttää. Sidosryhmät, niin kuin maatilalla on, siellä on, meillä on niin kuin paljon semmoisia asiantuntijoita ympärillä. Neuvontapalveluita, neuvorahaa mahdollisesti käyttää siihen apuna niin, että sinne tulee joku, joka katsoo sitä tilannetta vähän tuoreemmin silmin ja jolla on kokemusta niistä asioista kuitenkin. Hän pystyy antaa hyviä neuvoja, esimerkkejä ehkä muilta tiloilta avaamaan sitä hommaa tällä tavalla. Vakuutusyhtiöt, no täällä on vakuutusyhtiöedustaja tai se taisi olla puhumassa, niin mä uskon, että hän allekirjoittaa sen, että vakuutusyhtiöt on tosi innokkaita tekemään teidän kanssa yhteistyötä, miettimään näitä niin kuin riskejä ja varautumista. Sitten toi selkeys. Niin, no, varautumissuunnitelma voi olla vaikka minkälainen, mutta minä painottaisin sitä selkeyttä. Et ei tarvi, mun mielestä sen varautumissuunnitelma ei tarvi olla mikään valtava romaani, että kirjoita sinne kaikki. Koska sitten sinne voi vähän se, joskus jopa se punainen lanka niin kuin hävitä. Ja sitten toi viimeinen kohta päivitetty, että jos se on semmoinen aivan valtava opus, niin sen läpikäyminen on jo niin raskasta. Ja jos uuden ihmisen pitäisi vaikka sitä lähteä käymään läpi, niin onko se jo liian iso ja liian työläs? Ja tota päivittämistä pitäisi kuitenkin tehdä, koska sitten semmoinen varautumissuunnitelma, jossa on niin kuin vanhaa tietoa, niin se voi pahimmillaan jopa sitten niin kuin hankaloittaa hommia tuommoisessa häiriötilanteessa. Mutta niin kuin varautumissuunnitelma on mun mielestä semmoinen, että sinne kootaan se tieto, että miten hommat toimii. Esimerkiksi jos teidän tilalla on jo pelastussuunnitelma, niin ei ole mitään järkeä mun mielestä kirjoittaa samoja juttuja varautumissuunnitelmaan. Te voitte viitata siihen pelastussuunnitelmaan, että tähän asiaan liittyvät jutut löytyy meiltä pelastussuunnitelmasta. Ja totta kai se pelastussuunnitelma on sitten päivitetty ja ajantasainen. Mutta ei niitä samoja asioita tarvitse kirjata joka paikkaan. Ja varautumissuunnitelmassa, kun on tunnistettu vaikka riskejä, laitettu sen riskinhallintatoimenpiteitä ja varautumistoimenpiteitä, niin sitten voidaan viitata, että siellä on vaikka työohjeita. Että nämä työohjeet löytyy meiltä täältä. Ja ne on totta kai ihan tasaisesti päivitetyt. Ei niitä työohjeita tarvitse kirjoittaa sinne niin kuin siihen varautumissuunnitelmaan välttämättä. Et ihan te voitte niin kuin miettiä sitä, että minkä verran teillä on jo sitä materiaalia valmiina, mihin te voitte viitata. Ja myös sit se, että jos ei ole paljon sitä materiaalia, niin miten se kannattaa tehdä, että varsinaisesti varautumissuunnitelman ei niin kuin tarvitse olla työohje. Mutta varautuessa niin me voidaan viitata niihin työohjeisiin. Mä näytän tästä esimerkkiä sitten vielä. Tässä mä oon tätä, mistä mä oon nyt puhunut näissä edellisissä dioissa, niin mä oon pyrkinyt vielä kuvaamaan tämmöiseen niin kuin neljän palikan sarjaan. Tuolla varautumissuunnitelmassa on tämmöisiä taulukoita, missä on nämä palikat. Itse asiassa siellä on viides palikka tuolla vasemmalla, eli siellä on se tuota, vähän niin kuin prosessin vaihe, että mistä puhutaan. Mutta itse näkisin näin, että tämmöinen olisi aika hyvä kuvaustyyli. Otan hörpyn tässä välissä. Että eka tunnistetaan se riski. Että mitä riskejä meillä on. Sanottaisiko nyt vaikka ajatellaan vaikka se veden saannin turvaaminen. Teillä on vaikka karjatila. Veden saannin turvaaminen. No siellä on se riski, että hitsi vieköön sitä vettä ei tulekaan. Se on saastunut se vesi syystä tai toista, vaikka nyt se kunnan vesi ja sieltä ilmoitetaan, että tätä tässä nyt kloraillaan seuraavat 3 viikkoa. Siinä on riski. No mitä keinoja meillä on sen niin kuin hallintaan sitten? Niin sitten pitäisi seuraavaksi miettiä niitä, että mitä me voidaan tehdä semmoisessa jokapäiväisessä tekemisessä siellä tilalla, jotta tätä riskiä voitaisiin hallita. Toki, että jos se riski ei oikeasti ole, että me ei voida vaikuttaa siihen, että kunnan vesi vaikka saastuu. No, hallintakeinoja, varautumiskeinot, ne voi pikkasen mennä myös joissain tilanteissa niin kuin päällekkäin. Et esimerkiksi se, että varautumiskeinona, jos meillä on se, että meillä on siellä vaihtoehtoinen järjestelmä, vesijärjestelmä, vaikka se vanha kaivo löytyy. Varautumista on se, että meillä on se vanha kaivo ja me pidetään sitä kunnossa. Mutta riskinhallintakeinona voi olla myös sitten tuollaisessa tilanteessa se, että
että me säännöllisesti niitä eläimiä myös totutetaan johonkin niin kuin vaihtoehtoiseen tapaan toimia. Tai vaikka sähkökatkon tullen tai tulipalotilanteessa se, että jos meillä olisi mahdollisuus ottaa niin kuin erilainen lypsyasema käyttöön, vaikka niin kuin vanha lypsyasema käyttöön. Tila on uudistettu ja on hyvät uudet vaikka lypsyrobotit ja tämmöiset, niin että me silloin tällöin aina vaikka pientä eläinmäärää käytettäisiin niin kuin siinä vanhassa systeemissä, jos meillä on sellainen siellä olemassa. Ja sitten tämä viimeinen dokumentointikohta niin on just se, mistä äsken tuossa puhuin, että merkataan ne, että mitkä dokumentit tähän liittyy, tähän riskinhallintakohtaan. Ei sitä tarvitse kirjoittaa kaikkea tähän, vaan niin kuin, että viitataan. Tähän meillä on tämmöisiä työohjeita ja näin me toimitaan. Esimerkkinä sitten vielä just, mitä vaikka nyt oli se lämpötilahallinta. Meillä on riski, että vaikka valmistuotekylmiön lämpötila nousee tai laskee. Okei, miten me hallitaan sitä? No me hallitaan sitä sillä, että meillä on jonkinnäköinen seurantajärjestelmä siihen. Joko automaattinen seurantajärjestelmä, joka hälyttää meille, tai sitten se, että me käydään sitä tsekkaamassa itse päivittäin. Että se on ihan oikeasti se lämpötila sitä, mitä sen pitäisi olla. Ja varautumiskohtaa me merkitään, että entäs jos tässä tapahtuukin tämä riskin toteutuminen, eli kylmiön lämpötila lähtee nousemaan tai laskemaan, sieltä tulee hälytys tai me itse huomataan se, mitä me tehdään. Saadaanko me varautumista on, että huolto, tiedetään kuka tulee, on joku päivystysnumero ja sieltä olisi tulossa joku niin kuin kipuna kiivaana jo paikalle. Onko meillä se, vaikka sähkökatkoa varten, just se varavoimalähde, olisiko meillä se toinen paikka, mihin voidaan siirtää niitä tuotteita. Eli nämä on niitä varautumiskeinoja. Dokumentointi voisi olla sitten tässä tilanteessa sitä, että meillä olisi vaikka ohjeet sitä varten, että millä tavalla sitä lämpötilaa seurataan. Mahdollisesti meillä voi olla sopimus huoltoliikkeen kanssa. Mahdollisesti siellä voi olla sopimus vaikka jonkun toisen yrittäjän kanssa, että me voidaan siirtää ne tuotteet sinne ja miten se mikä tapahtuu. Ja mä vilkasin vähän kelloa tuossa. Joo, puoli tuntia puhunut. Mä itse niin kun näkisin näin, että riskejä pitäisi vähän pystyä arvioimaan. Mä en ole halunnut niin kun hirmu syvälle mennä johonkin riskianalyysiin, että se kuulostaa myös semmoiselle, että hohojaa, että tämä on jotenkin kauhean hankala, että ruvetaan nyt analysoimaan. Mun mielestä siis tärkeintä on tunnistaa sen oman toiminnan merkittävimmät riskit. Et sitä se käytännössä se analysointi tarkoittaa, että niitä lähdetään niinku miettimään ja niinku katsoa siltä kannalta, että mitkä ihan oikeasti on meidän niinku tilan merkittävimmät. Lähtee niistä ensimmäisenä liikkeelle, vaikka ne niinku isoille jutuille tuntuukin sitten. Et sit ne pienemmät riskit on semmoisia, että jos niiden toteutumisen seuraukset ei ole ihan niin vakavia, niin niiden kanssa ehkä pystytään elämään paremmin. Mä näytän tällaisen tässä nytten. Osalle varmaan hyvin tuttukin tällainen arviointi, analysointitaulukko, mutta tätä voisi niin kuin käyttää mallina sillä tavalla tai apuna siinä omassa työssä, jos niin kuin miettii niitä riskejä. Eli lyhyesti, jos käydään läpi, niin täällä vaakatasossa on nämä seuraukset. Eli minkälainen se meidän riski on, jos se toteutuisi? Onko sen toteutumisen seuraukset loppujen lopuksi aika vähäiset? Onko siitä niinku haittaa ihan selkeästi, että se kyllä niinku näkyy pikkasena kompastumisena, semmoisena möykkynä siinä meidän hommassa, vai onko se tosi vakava? Eli sehän niinku jo suoraan vaikuttaa siihen, että miten merkittävästä riskistä on kyse. Sitten täällä pystyakselilla on tämä esiintymisen todennäköisyys. Et jos nyt ajatellaan vaikka, että tämä riski, mitä nyt mietitään ensimmäisenä, sen todennäköisyys, että semmoinen tapahtuisi, niin on tosi epätodennäköinen. Niin silloin, jos se seurauksetkin on vähäiset, niin sehän on oikeastaan ihan merkityksetön riski. Voidaan sille jotain tehdä, mutta sanottaisiko, että ihan kauheita meille ei tapahdu, jos toi nyt sattuisi sitten kuitenkin toteutua. No, jos se olisi haitalliset ja seuraukset, niin silti, että jos se on niin kuin aika epätodennäköistä, että se toteutuisi, niin se on tämmöistä siedettävän riskin luokkaa. Mutta myös tämmöinen epätodennäköinen riski, niin jos sen seuraukset on vakavat, niin kyllä se sitten rupeaa olemaan jo semmoinen, että onhan sitten niin kuin ihan kohtalaisen ikävä juttu, jos se toteutuisi. Että kyllä mä niin kuin täällä näissä riskeissä, jotka rupeaa olemaan kohtalaista,
tasoa, niin niitä mä lähtisin miettimään ensimmäisenä, että nyt näille niitä toimenpiteitä, että millä me voidaan vähentää tämän riskin, niin kuin, no tässä jos sen riskin esiintymisen todennäköisyys on ollut epätodennäköinen, niin sitä et oikein voi ehkä vähentää, ellei pystyisi ihan täysin poistamaan. Mutta ainakin, että jos sen seuraukset on ollut vakavat, niin pystytäänkö me tekemään jotain sellaisia varautumistoimenpiteitä, että se tippuu vaan lähinnä haitalliseksi tai jopa vähäiseksi. Ja silloin se riskin merkitys, anteeksi, pienenee. Mutta et sitten tästä, että mitä todennäköisempää on, että se riski toteutuisi, niin sehän nostaa sitten täällä tuota sitä sen riskin merkitystä. Ja niin kuin aivan sietämättömäksi riskiksi tulee kyllä sellainen, että minkä seuraukset on vakavat ja se on todennäköistä, että semmoinen tapahtuu. Niin sille niitä toimenpiteitä totta kai ensimmäisenä ja noille merkittäville riskeille. Se, että niitä ei välttämättä todellakaan saa poistettua, mutta jos sen esiintymisen todennäköisyyttä pystytään vaikka pienentämään tai seurauksia vähentämään, niin silloin sen riskin merkittävyys meille vähenee. Eli tämä tästä analysoinnista. Ja tämä on tässä nyt, niin kuin Puk sanoisin, että se riskin yllättävyys on ehkä semmoista niin kuin pahinta. Et kun me tunnistetaan, käydään läpi ne riskit, niin vaikka me ei niitä kaikkia pystytä tosiaan poistamaan ja ehkä vaan vähän niihin vaikuttaa, niin silti se, että kyllä se pahin riski on se, mitä ei olla edes tunnistettu ollenkaan. Et kun käy noita asioita läpi itse, niin sitä on jo niin kuin saman tien niin kuin paremmin varautunut. Okei, tämä puheeni tähän riskinhallintaan liittyen. Ja mä lupasin niistä työkaluista. Todella, että täällä nyt on sellaisia henkilöitä paikalla, joilla ehkä jo on siellä sitä varautumissuunnitelmaa. Tai ainakin sitä on mielessä niitä asioita käynyt läpi. Mutta nyt mä sitten annan yhden työkalun, millä sitä voisi lähteä kehittämään. Monia muitakin vaihtoehtoja varmasti on, mutta täältä verkosta löytyy tällaiselta sivulta kuin maavara.savonia.fi, niin apukeinoja tähän hommaan. Ja mä nyt tässä lyhyesti näytän tätä, että mitä täältä löytyy, miten te voitte hommiin lähteä. Ja kaikki, mitä minä teen tässä nyt, niin ihan samalla tavalla te pystytte tekemään. Eli tämä ei vaadi minkäännäköisiä rekisteröitymisiä tai maksuja tämän ohjelman käyttöön. Mä tähän taisin, mistä tämä niinku koostuu, tämä työkalu, niin täällä on online-opas, joka käy läpi noita varautumisen eri osa-alueita. Ei anna niinku suoria semmoisia, että tee juuri näin, koska niinku sanoin aluksi, että se varautumissuunnitelma on yksilöllinen. Ei voida sanoa, että just näin sun pitää tehdä. Toki siellä on esimerkiksi tämmöisiä lakikohtia, että tarkista tämä. Mutta käydään läpi varautumista kyllä tosi laajasti. Sitten siellä on tämä valmis varautumissuunnitelma pohja. Eli te pystytte lataamaan omalle koneelle sieltä sellaisen pohjan, mihin näitä asioita on helppo lähteä suoraan käymään läpi. Mä näytän niitä kohta. Lisäksi meillä on tämä YouTube-kanava täällä, eli löytyy YouTubesta Maavara-kanava, missä on, siellä on kymmenkunta lyhyttä videonpätkää, tuommoista vajaa 10 minuuttia varautumisen eri osa-alueista. Mä näytän sitä kanssa kohta. Et mikäli se lukeminen ei ole aina se helpoin tapa itselle oppia asioita. Mutta tässä ensimmäisenä tämmöinen minuutin esittelyvideo. Toivottavasti tässä nyt lähtee äänet kuulumaan, että mä muistin napsauttaa oikeita nappia tuossa, kun rupesin jakamaan tätä. Online-opas on jokaisen maatalousyrittäjän työkalu riskienhallintaan ja varautumiseen. Helppokäyttöinen opas on käytössäsi juuri silloin, kun sinulla on aikaa. Opas mahdollistaa moninaiset oppimistavat ja selkeä sisältö tehokkaan ajankäytön. Ensimmäisen askeleen ottaminen on tehty helpoksi ja kynnys matalaksi. Voit edetä rauhassa vaikka yksi osa kerrassa. Mikäli asioiden kirjaaminen ei ole sinulle vielä kovin tuttua, kannattaa tutustua oppaamme mallitilojen suunnitelmiin. Tekijät kertovat itse, mihin asioihin ja miksi juuri he ovat tilallaan varautuneet. Nyt aloittaminen on helppoa. Klikkaat vain verkkosivuilta suunnitelmapohjan koneelle. Varautumalla rakennat turvallisemman tulevaisuuden itsellesi ja toisille. Okei, eli tämmöinen sieltä löytyikin
meidän jo noita varautumisvinkkivideoitakin, mutta näyttää siis tälle tämä sivu. Se kesti vähän hidas yhteys, ehkä lataa vähän hitaasti noita. Näytä tätä sisältöä. Meillä oli siis tätä työkalua on pilotoinut semmoinen kymmenkunta tilaa eri tuotantosuunnilta. Hyvin eri kokoisia tiloja. Siellä on ihan osakeyhtiötiloja 300 lypsylehmän tiloista sitten ihan tosi pieniin tiloihin monenlaisia. Ja nämä mallitilaesimerkit, mä varmaan ehkä ehditään sitä vilauttaa tuossa äkkiä, mutta täällä on nyt 4 eri tuotantosuunnan esimerkkiä. Mä oon tämmöisiä niin oikeita tiloja, ei millään muuta ole täydellisiä varautumissuunnitelmia, vaan just tässä on meidän pilottitiloja, jotka rupesivat tekemään itselleen varautumissuunnitelmaa. Tähän on tulossa kasvinviljelytilaksi tuommoinen viljatilaesimerkki, sitä työstetään just parasta aikaa, että koska sitä on toivottu myös, niin me otettiin yksi tila tähän mukaan sitten, jotka nyt työstää itselleen sitä varautumissuunnitelmaa ja se tullaan lisään tänne myös. Sitten näistä podcasteista, jos vaikka ajelette autoa tai traktorissa olette, niin suosittelen kuuntelemaan, kun sanoin sitä, että miksi se varautuminen kannattaa, niin tässä on, nämä on itse asiassa, vaikka aiheet on tosi vakavat, niin nämä on kaikki silti ihan semmoiset positiiviset tarinat, että miten siitä kriisistä on selvitty, mitä ehkä tekisi toisin. Eli täällä on tämmöinen iso navettapalo, sitten on tuommoisen karjatilan pihattorakennuksen romahtaminen ja sitten tämmöinen puolison äkillinen menehtyminen. Nämä varautumisvinkkivideot löytyy sieltä Maavara-kanavalta. Tällä hetkellä täällä käydään läpi, on siis turvaavat asiakirjat, käydään läpi noita, että mitä esimerkiksi testamentteja, avioehtoja, sellaisia juttuja. Syvennetään niitä osa-alueita, mitä tuolla online-oppaassa on. Täällä on asiantuntijat mun kanssa jutustelemassa ja hyvin silleen niin kuin mennään kyllä siihen asiaan. Ja ei puhuta hirveästi diipadaapaa. Ja nämä on semmoisia, että jos tuntuu itselle, että tämmöisellä lyhyellä videolla olisi helppo näitä käydä läpi, niin kannattaa käydä tsekkaa. Mutta joo, mä oon avannut tuonne valmiiksi noita sivuja jo tästä ihan sen takia, että jos yhteys olisi huono, niin ei ainakaan pätkisi sen takia. Mutta tämä työkalupakki näyttää tälle. Täältä löytyy tämä online-opas, suunnitelmapohja. Suunnitelmapohja löytyy myös ruotsiksi. Online-opas on valitettavasti vain suomeksi, että siihen ei ole resursseja kyllä sen kääntämiseen tällä hetkellä. Täällä on nämä mallitilat. Tästä siis pääsee katsomaan koko sen tilan suunnitelman kerralla, jos haluaa. Vähän kerrottu niistä tiloista, mutta ne liikkuu myös täällä online-oppaan sisällä nuo mallitilat. Tästä saisi ladattua tuon online-oppaan. Mä oon ladannut sen tänne itselleni valmiiksi. Se on auennut tähän ikkunaan. Täällä on itse asiassa tämmöisiä alkuesittelyvideoja näkyy, mutta ne käytiin oikeastaan tuossa jo tuossa esittelyvideossa läpi, että on se äänikerronta. Sen saa kytkettyä pois. Nyt mä en valitettavasti saa sitä pois, koska jos mä kytken sen pois, niin sitten te ette kuule tätä mun puheääntä, mitä mä nytkään puhun. Eli mä joudun sitä klikkailemaan tuolta yksittäistä dioista nyt tällä kertaa sit pois, kun mä näytän. Täällä on myös käyty nämä mallitilaesittelyt läpi tämmöisenä kuvakkeena, niin siellä sitten näkyy. Ja täällä myös, nyt me on, niin kuin tämä kohta on tämä sisällysluettelo, mutta täällä seuraavana olisi sitten ohjeita myös vielä ihan tuon varautumissuunnitelman pohjan käyttämiseen, että jos Wordin käyttö ei ole kauhean tuttu. Mutta tälle näyttäisi tämä oppaan sisältö. Eli näitä asioita mä itse asiassa kävin tuossa äsken läpi teidän kanssa jo riskihallintaa ja varautumista. Miksi me tehdään sitä? Sitten siellä on vähän maatilan perustietoja, mitä kannattaa kirjata ylös. Esimerkiksi tuossa pelastuslaitoksen puheenvuorossa pelastuslaitoksen edustaja kertoi siitä, että he kun lähtee sinne tilalle vaikka tulipalo niin kuin hälytyksen takia, niin he yleensä soittaa matkalta. Ja mitä tietoja he haluaisi? Mitä heidän pitäisi saada, jotta he pystyvät paremmin toimimaan? Tai siinä vaiheessa, kun he tulevat siihen pihaan, mitä sinne varautumissuunnitelmaan kannattaisi olla kirjattu? Sitten tosiaan tuosta riskianalyysistä, mitä myös teidän kanssa kävi jo vähän läpi. Ja sitten lähdetäänkin näihin riskeihin, eli henkilöriskejä, tuotantoympäristön riskit, ne on jaettu kahteen osaan ihan sen takia, koska niitä on aika paljon. Ja nämä moduulit on haluttu tehdä tämmöisiksi lyhyiksi, että niistä ei tarvitse koko päivää käyttää. Nyt mulla on tässä välissä vaikka se puoli tuntia, niin mä pääs katson tämän osan. Ja mietin oman tilan asioita sitten vaikka myös niin kuin siihen liittyen. Että nämä on niin kuin tuosta 10 minuutista maksimissaan puoleen tuntiin. Eläintautia käydään läpi, kasvitautia ja tuholaisia, täällä on myös taloudenhallintaa, käydään läpi muun muassa budjetointia niin kuin työkaluna, mitä hyötyjä siitä on. Lopuksi täällä on myös prosessien riskit vielä. Miksi prosessien riskit, niin se on se, että kun nuo eka tämmöiset isot, vaikka tuotantoympäristön riskit on käyty läpi, niin mä näkisin hyvänä sen, että se oman tilan prosessit vielä purettaisiin silleen auki, että
mitä meillä oikeasti tapahtuu, mitkä on ne meidän niin kuin pääprosessit itse asiassa. Onko siellä jotain pullonkauloja tai semmoisia, missä on niin kuin erityisesti riski. Mutta joo, mä avasin tuon henkilöriskit tuonne valmiiksi, eli sekin on aukeaa sitten tämmöiseen moduuliin. Aha, on nähtävästi hypännyt ihan varmuuden vuoksi loppuun tässä. Teksi naputtelee meidät tänne alkuun. Eli maatilan päivittäistä tuotantoa on vaikea pyöriä. Oma ääni pois sieltä. Tätä tarkoitin äänikerronnalla. Niin ilman ihmistä. Ja siksi varautumis. Se pyörähtää tuolta käyntiin, jos minä en nyt sitä napsauta joka diasta. Että sen siinä käyttäessä pystyisi laittaa kokonaan pois päältä, jos ei halua. Voi vaan lukea. Mutta toisaalta just, että jollekin se kuuntelu voi olla helpompi tapa. Ja se ei ole sanasta sanaan sama teksti, mitä noissa dioissa on, vaan se on niin kuin syventää asiaa. Mä en rupea näitä käymään tässä nyt sen tarkemmin läpi, mutta mä haluan vaan näyttää, että minkälainen tämmöinen moduuli on. Eli tässä esimerkiksi lähdetään käymään henkilöriskejä läpi, työtapaturmia vähän, ammattitauteja. Lähinnä herätellään sitä ajatusta, että mieti omalla tilallasi näitä asioita. Miten teidän tilalla on näihin varauduttu? Seuraavaksi käsitellään maatilan henkilöriskien hallintaan ja varautumiseen liittyviä tärkeitä asiakirjoja, joilla henkilöriskin toteutuessa voidaan helpottaa maatilan toiminnan jatkumista. Kato, laiska esittelijä, kun on valmiiksi nauhoitettu ääni tuolla, niin tämän tässä nyt sitten näytin. Ja nämäkin, esimerkiksi nämä tärkeät asiakirjat on semmoisia, että tähän löytyy pankit auttaa näissä esimerkiksi, tai sitten vaikka ProAgria tekee näiden hommien kanssa töitä, että siellä on asiantuntijoita, että ihan muutamissa tunneista voi saada näihin jo tosi paljon niin sanotusti rotia, kun vaan lähtee miettimään näitä juttuja, ja tästä on muun muassa yksi YouTube-video tuolla. Mutta selaan vielä tämän, eli käydään läpi ihan, että miksi niitä tehtäisiin, miksi edunvalvontaa. Yksinkertaisia juttuja näistä vähän yhtymäsopimuksestakin, miksi sellainen, minkälainen sen kannattaisi olla. Varautumissuunnitelmaan. Tuon stoppaan tähän. Myös sitten näitä, että mitä asioita siellä varautumissuunnitelmaan kannattaisi kirjoittaa. Onko nämä asiat teidän yrityksessä laitettu kuntoon? Jollain tilalla se ei välttämättä ole, kaikki eivät ole niin merkittäviä. Nyt voit tutustua mallitilojemme varautumissuunnitelmiin. No niin. Eli tuolta työkalupakista löytyy ne kokonaiset varautumissuunnitelmat, mihin kannattaa tutustua. Ja kannattaa tutustua mun mielestä myös sen oman tilan niin kuin ulkopuolelta olevaan tuotantosuuntaan. Mutta sitten tämän online-oppaan sisällä näissä moduuleissa nämä pyörii myös mukana. Eli tästä kohtaa pääsis katsoa nyt suoraan sitten näiden mallitilojen henkilöriskien hallintaa, koska tämä moduuli koski tätä henkilöriskiä. Mä sit otan vaikka tuon, tätä mä en ollut valmiiksi ladannut. Katsotaan, miten mulla on tosiaan vähän hidastunut olevan toi yhteys, että se pyörittää kuvaa odottaa tuohon nähtävästi nytten. No niin. Ja täällä yhtä lailla se äänikerronta toimisi, että nämä kertovatkin tässä itse, että rupeavat tästä tilastaan kertoon sitten. Täältä on henkilötietoja muutettu kyllä. Henkilöiden riski on minun mielestä tällaisella pienellä tilalla merkittävä. Työt jakautuu minun ja rouvan välillä. Minulla on perunantuotanto, koneurakointi, rouvalla yritykset. No niin, siinä pikku esimerkki tämän tilan varautumissuunnitelma hommassa. Mutta täällä on siis tosiaan äänikerronta, eli nämä tilalliset itse vielä kertoo siitä, että miksi he on kiinnittäneet huomiota näihin asioihin. Mikä heidän tilalla on ollut olennaista ja tärkeää? Miten heidän tilalla on tehty? Eli te pääsette kattoon nämä kirjoitetut jutut, mutta myös sitten ihan konkreettisesti. Tilatöissä minun päävastuulla ovat viljelysuunnitelmat, viljelytyöt. No niin, taas esimerkki siitä. Eli tässä on siis puolisot, jotka on tällä tilalla töissä. Niin, tämä on jaettu ihan yksinkertaisesti niin, että mitkä on isännän päävastuutehtävät. No entäs jos isäntä on poissa pelistä, lyhyesti tai pidempään? Miten tämän avainhenkilö ykkösen tehtävät pystytään tekemään? No, tässä onkin laitettu, että avainhenkilö kakkonen, eli hänen puolisonsa, mitä hän pystyy tekemään? Hän pystyy tekemään esimerkiksi viljelysuunnitelmia, kun saa apua ProAgrialta, että siellä on niin kuin tuttu ihminen heillä. Peltotöitä ei
pystyttää avainhenkilö ykkönen avainhenkilö kakkonen tekemään, mutta tässä kerrotaan siitä, että heillä on kuitenkin niin kuin siellä ollut jo tosi pitkäaikaisia sesonkityöntekijöitä, joilla on aika hyvin kokemusta siitä. Toki työohjeet ja tämmöiset nousee vielä tärkeiksi. Mutta siis he on ihan yksinkertaisesti kirjannut nämä asiat. Sama sitten tämä avainhenkilö kakkosen päävastuutehtävät on tällä tilalla enempi tätä. Niin mitäs avainhenkilö ykkönen pystyy osaan näistä tehtävistä tekemään? Varsinkin kun hän saa apua sitten tuota vähän ulkopuolista taholta. Ja esimerkiksi kirjanpito niin ulkoistettaisiin, mikäli tuota avainhenkilö kakkonen ei ole hommissa. Mutta joo, tälle siis näyttäisi tämä. Tässä oli heidän tilan niin kuin tämä henkilöriskeihin liittyvä kohta. Mutta ne koko tuota, esimerkit löytyy sitten tuolta työkalupakista. Ne pääsi katsomaan. Pääs napsautan nämä nyt jo kiinni. Tämä kiinni. Täältä työkalupakista, niin tästä pääsee sitten menemään kaikki ne läpi. Et siellä käydään läpi ne perustiedot. Siellä on läpi niin noita minkälaisia esimerkiksi asemakuvia. Nekin on erilaiset, joilla on tosi viimeisen päälle tehty koneella ja toisella on piirretty. Toimii molemmat aivan hyvin. No viimeiseksi mä näytän sitten tämän suunnitelmapohjan, eli jos te nyt itse rupeatte tekemään, niin tuosta se latautuu koneelle teille sitten ihan omaan käyttöön. Samanlainen suunnitelma kuin mikä oli tuolla mallitilalla. He on lähtenyt kanssa tekemään sitä tähän. Eli tänne sitten kuka tekee ja milloin on tehty. Ja sisällysluettelo, jos katsotaan, niin sehän näyttää aika samalle kuin kappas toi online-oppaan sisältö. Eli tätä olisi hyvä mennä vaikka silleen käsikädessä eteenpäin, että menee tuolta online-oppaasta noita asioita. Siellä niin kuin pystyy sitten miettimään, että onko nämä, miten nämä on meillä hoidettu. Katsoa mallitilaesimerkit ja miettiä, että miten ihan tuollain ranskalaisilla viivoilla kirjaamalla ne voisi vaikka laittaa. Nämä on kaikki täysin muokattavia taulukoita. Te saatte poistettua, lisättyä taulukoita. Ja tuolla oli just se pikkuinen ohjevideo, jos Wordin käyttö ei ole kauhean tuttu. Nämä on kaikki. Näitä pystyy, jos nyt haluaisi otsikoita muuttaa, pystyy muokkaamaan. Tilaa tulee näihin ja tosiaan pystyy lisäämään taulukoita. Et, ei kun vaan se sieltä hakemaan. En halua tallentaa itse mitään muutoksia. Naps. Sammuttelen täältä omat esitykseni ja olen takaisin täällä. Selaan itseni ylös meidän etusivulla. Eli maavara.savonia.fi. Toivon, että käytte kurkkaamassa. Jos on jotain, että tarvitsisi vaikka kysellä apujuttuja, niin minunkin saa olla yhteydessä. Jos teille tulee mieleen vaikka jotain tilaisuuksia, missä haluaisitte itse tätä varautumista ottaa esille, niin saa olla yhteydessä. Minä pistän täältä, kun löydän tuon kohtani, niin mistä saan tuon lopetettua vielä tuon näytön jakoni tuolta pois päältä. Ja kiitän omalta osaltani. Jos on kysymyksiä, niin mieluusti vastaan vielä, jos siihen on minuutti tai pari aikaa. Kiitos Elina oikein paljon hyvästä esityksestä. Kyllä tässä ihan on kysymyksille aikaa, että jos sieltä osallistujien keskuudesta kysymyksiä tulee, niin niitä on nyt hyvä hetki esittää. Tuo oli hyvin tiivistetty, mikä tuossa sun esityksessä oli se, että mitä varautumisella tarkoitetaan noin niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi, että sillä parannetaan mahdollisuutta selvitä äkillisestä kriisistä. Eli ei näistä niin kuin yllätyksiltä kukaan ei ole turvassa, mutta jos niihin on varauduttu, niin mahdollisuudet niistä selviämiseen on sitten huomattavasti paljon paremmat. Kyllä, just näin. Ja tällä hetkellähän mä tiedän, että monia, niin kun, monen mielessä on luonnollisesti tämä Ukrainan tilanne esimerkiksi. Ja poikkeusolot on semmoinen iso asia, että mistä nyt niin kun heräisi varmasti niin kun ajatuksia ja kysymyksiäkin. Mutta varautuminenhan niin kun kaiken kaikkiaan, kun tehdään siihen häiriötilanteisiin sitä varautumista, niin ajatellaan, että semmoisessa niin kun oikeasti vaikka koko valtakuntaa koskevassa kriisissä, niin varautuminen, se, että mitä sen eteen on siellä tilalla tehty, niin sehän tukee mitä suuremmassa määrin sitten myös mahdollisia tämmöisiä niin kun vielä vakavampia uhkia. Kyllä, ja tässä on niin kuin nyt pari viime vuoden ajan esimerkiksi tämä koronapandemia tai muu vastaava, niin kyllähän se niin kuin on näkynyt jo viljelijöiden arjessa sillä tavalla, että on varmasti mietitty asioita huomattavasti kyllä paljon niin tarkemmin kuin ennen tätä covidia. Mut mulla ei ainakaan näy kysymyksiä, mitä olisi tullut tähän, joten mä luulen, että nyt olisi hyvä sitten kiittää sua Elina tästä esityksestä ja aivan valtavan hyvistä materiaaleista, että ne on kyllä niin kuin
sanotaan, että monella tavalla pystyy kyllä käymään niitä lävitse ja on podcastia ja videoita ja kaikkea muuta. Että on ihan, siinä menee tovi jos toinenkin, kun niitä sitten rupeaa oikein ajatuksella käymään lävitse. Suuri kiitos kyllä. Niistä. Mutta kiitoksia. Minäkin varmaan jään tänne vähän linjoille roikkumaan ja kuuntelemaan teidän noita muita mielenkiintoisia esityksiä, mitä siellä on. Mutta kiitoksia minun puolesta ja mukavaa päivää kaikille. Kiitoksia. Ilman muuta jää sinne linjoille vaan. Meillä on... Tekää 10 sekuntia tauko. Jaha. Hyvä. 10 sekuntia.